No niin. Meneekö ne? Romulla jää taas tämä, mutta Poitsu toi taas sähköskuuti. Meinas, että ei lattaa. Piti tuo mitata. Ei ollut mitään vikkaa. No, akulta oli lähtenyt johot irti, mutta takavalot taas roikku tuolla maassa. Sinne meni taas nekin. Perke. Tää yrittää tehdä tuommoisesta. Tätä nauhaahan mulla olisi jonkun verran ylimääräisenä. Tuossa on lisää. Koitetaan tuosta tehdä. Taka tuokin on valakosta ja näin, niin tuosta tehdä. Tuossa olisi liittimet. Tehdään tästä tehdään punaisena. Nyt kun se on punaiset renkaat, niin punainen. Tuolla on plussa. Eli punainen johto siihen ja tuolla on green, red ja blue, niin laitetaan tuohon red. Eli toiseen. Tämmönen liitin. Näitä nyt löytyy tuolta vaikka kuinka paljon. Tuommoinen. Tehdään semmosella. Musta tuo ärrää. Joo, no niin. Nuo tehdään kaikille. Katsotaanpa toimiiko tämä. Pistetään tuosta nuo vähäksi aikaa yhteen. Nyt on kyllä niin lyhyt tuo johto, että ja tuosta nuo. No, kokeillaan nuo. Ilta päälle. Nyt jarrua. Pellaa. No niin. Sitten vaan toinen vielä. Joo, siinä on ne ledit. Piti laittaa vähän maalia päälle, että ne olisi mustat. En tiedä miten käy noiden yhdistyksien kanssa, mutta kyllä kai ne. Katsotaan. Siinä on teipit noiden valojen päällä. Ettei ne mennyt maaliin. Sitten pitää vetää vielä silikooni näihin. Mä vielä testasin, että se toimii tämän maalauksen jälkeen, niin pistetään nämä tänne. Näihin suojiinkin tällainen. Ja silikoni päälle. On kyllä kumma, että itelläkin on hirveänä projekteja kesken. Sitten kun mä saan vähänkään tehtyä jotakin, niin Poitsu tuo jonkun rikkinäisen vehkeen. Nytkin tässä on tämä sähköskootteri tai skuutti, mikä tämä sähköpolku, vittu. Tämä, sitten sen entinen pyörä pitää laittaa kuntoon ja myyä. Sitten sillä on tietokone. Ai voi, kaikki hajalla. Mutta tehdäänpä nyt tämä. Täältä nämä teipit pois. Kyllähän tämä on semmoista värkkäämistä, että olisi ollut helpompi ostaa uudet, mutta kun tässä nyt näitä on, niin testataan miten tämmönen onnistuu itse laittaa sillä, että se ei menisi vesi tuonne ja se olisi tiivis. Se näyttää ihan hyvältä. Ja tämä oli taaksepäin, niin tämä tehdään näin. Tässä on tämä oma teipi, mutta tämä nyt ei varmaan pidä paljon mitään. No, tämä on aika huono tämä teipi.
Siinä on semmonen patentti. Tähän nyt pitäisi saada silikoni päälle, että se ei vettä sitä vettä tuolla. Ihan tämmöstä perussilikonia mulla on. Sittenhän meidän pitää saada tasoitettua tämä. Mulla on tässä Fire-vettä, niin vetän tällä. Koittaa saada semmonen tasainen kerros. Ja nuo valot vielä näkyis kumminkin läpi. Annetaanpa tämä nyt olla tällä. Katsotaan miten käy. No niin, laitetaanpa nämä paikalleen. Saapa nähdä mitä näistä tuli. Jos tämä laitetaan tänne ja sitten tämä toinen. Vielä kohta loppuu johtosta varmaan. Sittenpä tämä tänne. Sitten me saadaan tämä yhdistettyä tähän. Näihin johtoihin. Ja tämä sitten saisi tuon tinaan tuohon. Katsotaanpa mitä tapahtuu. Ja se vissiin se tina otti nyt kaikkiin johtoihin. Testataan. Laitetaan virta päälle. Ja jarrua. Oi että on komi. Ei oo muilla.